Onko kuvassani jotain vikaa? Tuossa viiru. Tuommoista viirua. Mitenköhän kulmassa se näkyisi parhaiten? Joo, tää on tää Samsung 959 NF. Lähdin puhdistelemaan, niin rupesi tämmöstä ilmestyä. Tää on toinen näyttö, missä tämmöstä näkyy. Mitä tämä on? Irtaanko tästä lasista jotakin? Sen hivenen kynnellä tuntee. Vai onko tässä tupakin sauhua? Vai mikä pinnuta tästä irtoo? Joo. Mitä täällä näkee? Jaa, joo, tommosia joo. Niin. Mä miettii, että mitä vittua. Ja on ihan saatana kunnon aineella vetänyt. En mä nyt millään tinnerillä vetänyt, mutta tässä on tämmönen näytönpuhdistusaine. Siinä on vettä lantattuna joukkoon mukaan aina, että riittää. Ja välillä sun muita eri purkeista, mutta se vaan paskaa se varmaan on. Mutta ei siinä mitään. Tää putkinäytä tulee jossain välissä tämän vuoden lopulla häviämään. Mä rupeen ton perään itkee. Yritetään tossa ihan asiaa. Tommottakin löytyy. Tuo on tämmönen postilappu. Laitetaan siihen postilappuun sitten tarkemmin. Tää tuuleekin perkele. Mikä täällä heiluu niin saatavasti? Aamullakin heiluu, oli vähän jäätä aamulla. Nyt päätän nyt zoomataan sitten heti tästä näin hienosti. Heti romahti. Mä just niin sääkin korkeuden kohdalle. En muistanut kiristää. Mä raspasin tätä kääntymishommaa. Kattokaa, tää menee ihan tommittaaks niinku... Enää ei tyypi säätämöksi. Odotetaan kaksi. Oho, jaa. Kameran paikkakin on ihan väärä. Kaikki on nyt menee niin vittu. Tuo on hyvää maanantaita saatana kaikille. Onko nyt tiistai? Sitten valo tuli kohdalle. Rankka meininki. Vaikka sitä jotakin näkyy. Joo. Tää on lahjoituspakettiin. Noin. Ai jumala, kyllä on kupakettina koko. Joo, ei yhtään tiedä mitä tänään on. Pitääkö mun tuoda se sakri oma lisäheitin tohon mukaan? Sitten juu. Sitten mä kattelin tämmöstä, mä koitin yhtä jaksoehtiä. Nyt mä ajattelin, ei mä jaksoista enää katso toista kertaa. Mä ajattelin, mä vien jollekin, joka haluaa noin. Haluaa. Laitetaan Niirulle terveisiä Markoiden Parsille ja Majelle ja Tippenjulle ja Timpelle heti tästä näin heti kättelystä. Morjesta vaan pöytään. Niin, mikäs se oli se elokuvahomma, niin saa vaihdettua leppuja, että saa rahana. Joku 5 tähden perisereikä se nyt oli. Sinne voisi viedä vaikka jotain ihan uuteen. Koittaisi ihan muutu tuntumalla, jotain vanhaa. Kuitenkin mä katsoin 80-luvun sarjojakin. Ei vittu, kun voi olla pois. Reilu tunti tuli ajettua töihin, vaikka mä sen ajan. Vittu, mä luulen, että on sitä hämähäkkiä hyökkäyspäivä tänään. Vittu, tuossa meni tommonen saatana vaahtomuovi. Mä oon tossa saatana laatikon ennen hämähäkkeihin. Vittu. Jaha.
Priima mokka, suoratin kahvi. Jumalauta. Ei mitään. Jääkaappi. Mulla ei olekaan enää paljon ollut. Ne viimeiset, mitkä on tullut, niin on Markku Reparisilta. Siinä on se vangisalalla. Ja siinä on enää pieni rippu, kun sinne yhden vierelle saa kaffeet. Poor Prof, vittu. Mikä? Tepoali.com.tv. Mikä vittu tää nyt on? Joku tämmönen niinku... Ainakin polttava CD-asema. Kyllä. CD-RV driver. Toimii. Se menee hyllyyn. Noha. Tulee lisää povereita. Se tietää ilmeisesti kirkkoinen videoita. 350 wattinen. Kyllä, siitä tarvitaan. Onko tää muuten? Kogin. Ei oo mun mielestä alkuperäinen, se on ostettu, kun on tilattu. Sitten täällä on Nuf-miehelle vaan historian havinaa. Laser! 32 Max CD on Reader. Jostain tämä parempi, niin se on hyvä lukunopeus, missä jossakin on ihan älytön. Ja joku tuossa semmoisen taas kuulee naapuritkin. Jaha. Näin tarvitaan aina. Näitä pitää joka paikkaan laittaa. Mulla onkin nyt tehty, kun mä oon tehnyt pienen siivouksen, niin tuonne on puolinen jo siivouksen, niin mulla on saa kaksi laadikkoa, niin mä vien sinne. Ei ole aina saatana ehtiä. Jaha, täällä on emolevy. Minä kutsun tätä emariksi. Mikä täällä on? Jaa, täällä on tämmönen kautta, pitää olla tarkkana. Voi jumala, nyt näytän sitten on kolme. Tää on tää. Jo piirisarjakin jäädytetty sillä niin kuin vähän jupisti. On kirpputurve kans tämmönen. Myynnissä vittu. Kymppiä vittu, mä menisin jo tyhmänä ostaa. Oliko se 20? Mä olisin maksanut mäkin 50. Kun mä olisin tutkii tarkemmin, niin tämähän oli piikin kaatuneet. Jumalauta. Apitin Antti Lauri 8 väli Victor. Äkkiä katsoen. Voisiko tämä ihan olla uusi? Voisiko olla? Tämä pistän kaa tuonne hyllyn päälle. Hyllyn päälle. Mä rupeen näitä koneita tekemään parhaimmasta päästä näköjään. Kun niitä on jo tuossa kaksi. Yksi on koottu jo. Kaksi kokoomasta, niin kuin tuossa näin. Jumalauta. Tässä on niinku tulevaisuutta. Perkele. Katsoo. Sitten Jumala, tossa niinku jotain itua. Kiitos. Nyt on näppäimistö. Yes, PS2. Puhuttiin miten vaan. Toimii. Kompaki. PS2, yes. Onks tää on Geotronikki näyttäis olevan, tai ainakin sinne päin. Joo, korpu. Logitekki. Logitekki. Sitten mulla on hyviä virtalähteitä taas, katsotaan mitä tää tulee. Okei, tässä on jytkyä. Katsotaan mennä tuohon yhteen
hetkinen. Niin toi input ja output. Output 12 volttia, 1000 milliampeeria, eli 1 ampeeri. Täällähän tekee vaikka mitään ja tuolla isolla liittymällä. Latelee näitä pikkuporakoneita. Tässä on kaas joku merkkinäppäimistä. PS2, kyllä. Ja HMI-johtoa, jumalautta, tää pitää tosiaan samalla paikkaa. Kyllä, kyllä. Sitten on tää toinen samanlainen. OEM, tää on varmasti OEM, tää on jostain akkuporakoneesta tai tämmönen näin. Pientä siippeä saanut, ei oo vielä poikki. Toimii. Se on sellainen niin kuin virossa oli viikko sitten pateki. Johtoo. Jumalautta. Tätä näin. Johan on luvattu. 12 volttia 1 ampeeri. Tää on kans varmaan joku porakoneen homma. Pienkone hommi. Nää on just hyviä silmä. Kun mulla itseltä on hukossa, niin mä nyt pistän eri paikkaa. Tämä lauta. Joo. Ei siinä mitään. Käsi paranee kovaa vauhtia, ei mitään. Niin jatketaan kun tästä näin taas. Pikku evää, mutta tuon mä laitan tonne. Varmaan vaihtaa. Kiitos käy nyt perkele. Tästä niin kuin nyt hyvä mieli tulikin. Sitä mä en tiedä, onko tuo sama kanta 1150 vai mikä 55 se on, mutta näyttäisi, että olisi, mutta nyt on ainakin varalla sitä monta ja 24 pinnin hommalla virtaliitissä. Tuossa on noita toisia paikkoja. Kiitoksia! Homma toimii!